Moni on tullut paikalle ja tänäänhän meillä oli aiheena M2-matkalaskuohjelma ja sitten jutellaan vähän tuosta syksyn toimintakalenterista, mitä tässä on suunniteltu ainakin tähän mennessä ja sen tyyppisiä juttuja ja jos jotakin ajankohtaista muuta tulee mieleen, niin voidaan niistäkin sitten porista. Mäpä aloitan semmoisella kysymyksellä, että kuinka moni teistä on tehnyt matkalaskun M2-ohjelmaan Papepan toiminta-aikana? Voi laittaa vaikka peukkua tai muutamia peukkuja sieltä tulee. Aika moni teistä on tehnyt sen sinne ohjelmaan. Hyvää. Se on vähän monimutkainen, ainakin jos sitä ei kovin usein tai ei ole tottunut käyttämään. Moni on saattanut työelämässä jo oppia käyttämään sitä M2-ohjelmaa, mutta jos ei ole sitä oppinut aikaisemmin käyttämään, niin voi olla vähän monimutkainen ainakin aluksi. Mulla on semmoinen ajatus, että me siirryttäisiin pikkuhiljaa siihen, että kaikki matkalaskut tehdään, jokainen tekee henkilökohtaisesti sinne M2-ohjelmaan, koska se on aika iso työmaa, kun tulee vaikka joku etsintä ja sen jälkeen matkalaskuja paperisena sitten minun pöydälleni syöttää niitä jokaista yksitellen sinne järjestelmään, koska niin se sitten täytyy tehdä, että minä en voi niitä matkalaskuja mitenkään muulla tavalla saada maksuun kuin että ne jokainen sinne sitten teidän puolesta syötetään tai sen henkilön puolesta, joka sen on paperisena tehnyt. Ja siihenhän on ohjeistusta olemassa, on laadittu keskustoimiston toimesta ihan sellainen pitkä ohje, jossa se on kyllä taitaa olla henkilökunnan näkökulmasta, mutta on saanut käsiini myöskin tuolta Länsi-Suomesta sellaisen vapaaehtoiselle tehdyn M2-ohjeen, pitkän ohjeen, jonka voin sitten stilisoida Lappiin sopivaksi ja laittaa myöskin tuonne jonnekin saavutettavaksi extranettiin tai nettisivuille. Mutta sitten siihen on myöskin semmoisia pikaohjeita tehty. Yksi pikaohje on sellainen, joka on tuolla meidän Lapin Vapepan kotisivuilla nyt tällä hetkellä saatavilla. Ja sitten toinen pikaohje on sellainen toimintakortti, joka siitä on tehty, jota on nyt sitten myöskin ehkä osalle teistä jo jakanut. En ole varma, onko kaikki sitä, ainakin Vapepan johtajille taiettiin liitetiedostona jakaa tapaamisen jälkeen ja sitten on tuonne vaunuun niitä on tulostettu, että jos Vapepa-keskusvaunu on jossakin etsinnässä, niin sieltä niitä niitä toimintakortteja voi sitten jakaa. Että toivoisin, että päästäisiin sähköiseen matkalaskusysteemiin eikä enää tulisi niitä paperisia matkalaskulomakkeita mun pöydälle. Esimerkkinä voisin käyttää tuota Kemijärven etsintää, joka oli pitkäkestoinen etsintä ja sieltä tuli varmaan 150 matkalaskua paperisena. Ja se tarkoitti sitä, että minä niitä syötin sinne järjestelmään ja siihen meni valehtelematta varmaan 2 tai 3 työpäivää. Että ehkä se ei ole kauhean viisasta valmiuspäällikön työajan käyttöä, kun paljon muutakin tekemistä olisi, niin sen takia olisi hyvä, että päästäisiin tähän sähköiseen järjestelmään. Mitäs ajatuksia herättää tämä asia? Anna-Liisa, ole hyvä. Meillä Kemijärvellä oli sellainen tilanne, että meillä oli niitä paperilomakkeita siellä ja monet henkilöt olivat yrittäneet sinne päästä sinne matkalaskuohjelmaan ja ne ei ollut päässyt läpi, niin ne jätti meille niitä lomakkeita sen takia, kun me sen pahalta katsotaan, että kyllä me toimitetaan ne eteenpäin, että kunhan ne on täydellisesti käytetty, että kyllä on tilinumerot ja allekirjoitukset ynnä muuta. Sitten toiseksi tuossa tuli mieleen, että kun niin paljon meni aikaa, niin seuraavissa kovissa etsinnöissä, niin tehdäänkö niin, että aletaan talakoilla laittamaan niitä sinne matkustusjärjestelmään niitä laskuja, että ne jää yksittäin valmiuspäällikön harteille
Niin, sekin on totta kai vaihtoehto, että sitten Vapepan johtaja vaikka, joka on saanut ne matkalaskut siellä operaatiossa, niin syöttää ne sitten kertamatkustajatunnuksilla sinne järjestelmään, mutta mä uskon, että ketkä ei ole sinne päässyt, niin ei ole vaan sit osannut niin kuin oikeaan paikkaan hakeutua, että aikaisemmin aina Ohton kautta oli viesti, että Extranetistä löytyy se ohje, jossa löytyy se linkki ja tunnukset, ja sitten ei ole ehkä osattu sinne Extranettiin kirjautua ja mennä etsimään sitä ohjetta ja niitä tunnuksia. Jari, ole hyvä. Joo, mietin vaan, että pääseekö siihen järjestelmään syöttämään kenenkään vain tietoja tökkäyksi jossain vaiheessa, jos menee samasta kovin paljon muuta kuin valmiuspäällikön oikeuksilla. Ei mulla ole mitään oikeuksia. Mähän menen kertamatkustajatunnuksilla sinne ihan niin kuin mä olisin se henkilö syöttämään niitä tietoja. Mä en pääse sinne mitenkään, niin kuin, mulla ei ole mitään semmoista eri kanavaa, vaan ihan samalla lailla mäkin sitten syötän ne jokaisen paperisen matkalaskun sinne kuka tahansa. No niin, siinä pitää olla sitä tarkkana, ettei tule tuplatintaa vastaan. Niin, tietenkinhän ne tulee aina mulle tarkastettavaksi, niin mähän teen siinä vielä niin kuin semmoisen, että se ei mene suoraan maksuun, kun joku sen syöttää, vaan se tulee mulle tarkastettavaksi ensin ja sitten sen jälkeen, kun mä oon sen hyväksynyt, tehnyt sinne tarvittavat korjaukset ja kirjaukset, niin sitten se menee vielä meidän toiminnanjohtajalle hyväksyttäväksi ja sitten meidän toiminnanjohtaja hyväksymisen jälkeen se menee keskustoimiston taloushallintoon, josta se sitten maksetaan tiettyinä maksupäivinä. Muistaakseni Punaisella Ristillä on 2 maksupäivää. Ne on niin kuin Punaisen Ristin palkkapäiviä, jotka on 12. päivä tai sitten kuun viimeinen päivä ja ne pitää olla, onko se edellisenä vai 2 päivää ennen niin kuin sitä palkkapäivää. Se matkalasku pitää olla hyväksyttynä siellä taloushallinnossa, että se tulee siihen lähellä olevaan maksupäivään sitten maksuun. Tämäkin on sitten hyvä muistaa. Joo, tuonne oli tullut chattiin, että hälytyksiin voisi tehdä siirtymävaiheeseen myös vaihtoehdon paperinen M2-ohje, jonka voi ottaa mukaan. Helpottaisi ohjeen saavuttamista alkuun ja toisi tietoa. Ja tämä onkin tehty semmoinen toimintakortti, jota on nyt sitten hyvä jakaa esimerkiksi. Mutta ennen kuin näytän teille ihan konkreettisesti, että miten se M2 toimii, niin näytän teille, että mistä löytyy niitä ohjeita. Täällä Lapin Vapepan nettisivulla, eli vapepa.fi, ja sitten jos menee siis ihan vapepa.fi etusivulle, niin sitten kun menee tuonne toimikunnat ja Vapepa Lappi katso alueen omat sivut, niin pääsee Lapin Vapepan kotisivuille, niin tänne on nyt lisännyt tämän matkalaskuohjeen. Että se löytyy nyt ilman mitään kirjautumista täältä meidän kotisivuilta. Linkki matkalaskuohjeeseen lukee siinä ja kun siitä klikkaa, niin tämä pikaohje avautuu. Ja tässä pikaohjeessa kerrotaan, että minkälaisista asioista meillä se matkakorvaus maksetaan. Eli jos on hälytystehtävä, mihin viranomainen on meidät hälyttänyt, niin maksetaan se kilometrikorvaus ja se maksetaan hälytystehtävistä valtion matkustusohjeen mukaisesti. Eli se on muistaakseni 59 senttiä kilometri siitä oman auton käytöstä ja 4 senttiä kilometri lisähenkilöistä. Ja jos on esim. virtakoira kyydissä, niin se luokitellaan lisähenkilöksi. Ja jos on peräkärry, jossa on vaikka mönkiä, niin sitten siitäkin saa lisäkorvauksen ja totta kai jos sillä mönkijällä vaikka ajaa siellä hälytystehtävällä, niin sille haetaan myös sitten se kilometrikorvaus, sille on oma summansa. Ja päivärahoja meillä ei makseta, kun tämä on vapaaehtoistoimintaa ja kun sieltä hälytystehtävästä tulee se matkakorvaus tai kilometrikorvausanomus, niin
SPR Lapin piiri ikään kuin maksaa sen ensin henkilölle ja sitten me laskutetaan se viranomaiselta. Että sen takia on myös tärkeää, että se matkalasku tehdään siinä 2 viikon sisällä siitä tehtävästä, että pystyy sitten tekemään sen laskutuksen esimerkiksi poliisille ajallaan. Jari, ole hyvä. Joo, tässä kohtaa tulee aina sitten tuo kysymys siitä, että esimerkiksi vapeapajohtaja tai joku muu, että se 4-5 tuntia autopaikallaan rampsuttaa siellä joko jonkun syyn perusteella, että on lämmin tai muuta, niin miten me saadaan ne polttoainekulut. Tokihan sitten hirveitä on, mutta kuitenkin useita tunteja, jos se rompsuttaa siinä, niin ei vitti renkaita nostaa ylös, pannaan auto kulkemaan. Niin, no se 59 senttiä per kilometri on kyllä se raha, mikä me saadaan poliisilta, että ei meillä tietenkään ole siihen niin kuin isompaa summaa maksaa, että se on aika hyvä se kilometrikorvaus kuitenkin, mikä tulee, se on enemmän kuin polttoainekulut kilometrien perusteella noista hälytystehtävistä. Mutta hyvä kysymys, ei ole vastausta. Joo, ei siinä mitään, jos mä tästä Torniosta menen tuon Kokkolankalle hälytykseen, niin 2 kilometriä, niin sitten jos 6 tuntia rompsutaan sitä autoa siinä, niin, mutta okei, asia kuitteisi. Näin mä noista pykälistä katoinkin, ettei se kummempaa ole, mutta tämä tulee kuitenkin aina silloin tällöin kysymyksiä. Niin. Ja kysytään. Niin. Joo, ei ole tullut mulle vielä kertaakaan tuommoista kysymystä aikaisemmin vastaan, mutta joo, täytyy pohtia tuota asiaa. Jos menee niin kuin meripelastusseura, että se on tunti taksan mukaan veneissä. Niin, joo. Niillä on. No ehkä ehkä jos sulla on mahdollisuus selvittää sitä, että minkälainen se niiden korvaussysteemi on, niin siitä voisi vähän sitten ottaa mallia keskustelua varten. Mutta hälytyksistä on siis ihan selkeä tämä, että valtion matkustussäännön mukainen kilometrikorvaus maksetaan. Ja sitten jos on tämmöisiä Vapepan koulutus- ja kokousmatkoja, niin meillä on sovittu Vapepan Lapin maakuntatoimikunnassa ja sitten piirihallitus on sen, siis SPR Lapin piirihallitus on sen hyväksynyt, niin se Vapepan koulutus- ja kokousmatkojen kilometrikorvaus on noin puolet siitä valtion matkustusohjemäärästä ja se on tällä hetkellä 30 senttiä kilometri. Ja tämä aina sovitaan etukäteen tai tiedotetaan etukäteen, että minkälaisista kokous- tai koulutusmatkoista se kilometrikorvaus maksetaan, että se ei ole mikään automaatio. Ja niin kuin tuossa sanoinkin, niin hälytystehtäviin liittyvät matkakulut 2 viikon kuluessa hälytystehtävän päättymisestä pitää laskuttaa ja aika usein taidettu laittaa siihen ohtoviestiin, että viikon kuluessa ihan vain sen takia, että se varmasti tulisi ajoissa. Ja myöhässä tulleita matkalaskuja ei makseta, jotta me voidaan viranomaiselle se laskutus tehdä määräajassa. Ja jos jotain ongelmia tulee, niin sitten voi ottaa minuun yhteyttä. Ja täältä ohjeesta löytyy myöskin sitten nyt suora linkki sinne matkalaskuohjelman kirjautumissivulle. Ei mennä vielä sinne, pannaan se tuonne eri välilehdelle avautumaan. Eli täällä on se matkalaskuohjelman linkki ja tästä löytyy sitten ne kertamatkustajatunnukset. On siis mahdollista, että teillä on sellaiset pysyvät tunnukset, jos olette sinne järjestelmään luoneet sellaiset pysyvät tunnukset, silloin siinä on teidän oma käyttäjätunnus ja salasana, jotka te olette sinne määritellyt. Mutta sitten sinne, jos ei niitä pysyviä tunnuksia ole, niin sitten sinne voi tämmöisillä kertamatkustajatunnuksilla tehdä sen laskun. Ja tässä näkyy sitten vuoden 2025 kertamatkustajatunnukset, eli siellä on tuo käyttäjätunnus, salasana ja sitten on vielä tuo yritystunnus.
Mutta jos te olette joskus tehnyt ne pysyvät tunnukset, ettekä muista enää salasanaa, niin te ette pääse tekemään kertamatkustajatunnuksilla sitä matkalaskua, että pitäkää salasanat tallessa tai tilatkaa uusi salasana tai olkaa sitten yhteydessä minuun, niin pystytään sitten se salasana sieltä resetoimaan. Sitten myöskin Extranetistä löytyy käyttöohje tuohon kertamatkustaja tai tähän M2-järjestelmään ja kertamatkustajatunnuksilla matkalaskun tekemiseen, ja se löytyy Vapepa Lappi-ryhmästä, dokumenteista. Niin kuinka moni teistä on käyttänyt Extranettiä, peukutuksia? Olen yrittänyt käyttää, mutta sieltä ei todellakaan löydä mitään. Siihen tarvittaisiin oma koulutus tunteroina. Joo, mä voin villauttaa sitä nyttenkin, mutta olen ihan samaa mieltä, että se voisi olla yhden webinaarin aihe. Siellä on siis erilaisia ryhmiä, joista löytyy sitten dokumentteja, ja siellä Vapepa Lappi-ryhmässä on se dokumentti, jossa on näitä matkalaskuohjeita. Ja kun mennään tuonne Extranettiin, niin Extranettiin hän pääsee sillä tavalla, että vapepa.fi-sivulle menee, joka näkyy nyt tässä, tuo vapepa.fi etusivu. Ja täältä ihan sivun alareunasta, täältä missä löytyy tämä tavallaan sivustorakenne, niin täältä löytyy Extranet. Ja sitten se menee Extranetin kirjautumissivulle ja sitten mennään tuosta logiin ja sinne kirjaudutaan ohtotunnuksilla. Eli ei tarvitse muistaa erillisiä tunnuksia, kun muistaa ohtoon kirjautumistunnukset. Ja ohtotunnukset kun syöttää tuonne, niin pääsee kirjautumaan Extranettiin. Ja nyt on tässä Extranetin etusivu auki. Ja täältä vasemmasta reunasta näkyy sitten nämä kaikki mahdolliset ryhmät. Siellä on omat ryhmät, joka tarkoittaa niitä ryhmiä, joihin te olette liittyneet täällä Extranetissä, niin te sitten voitte täältä selata niitä omia ryhmiä, mitkä teitä on kiinnostanut ja helposti löytää. Tai sitten voi selata kaikki ryhmät, jolloin täältä näkyy kaikki Extranetissä olevat ryhmät. Täältä te voitte myös päästä valikoimaan niitä, että mihin te haluaisitte liittyä. Ja täältä löytyy sitten tämä Vapepa Lappi-ryhmä, johon suosittelen teitä kaikkia liittymään, josta sitten löytyy tänne Vapepa Lappi-ryhmän etusivulle mennään, niin täältä löytyy tämä dokumentit-välilehti. Nyt en tiedä, miksei se näytä. Se vähän kestää. Mennäänpäs uudestaan Vapepa Lappiin. No nyt dokumentit välilehdeltä löytyy ohjeet, listat ja lomakkeet. Ja täällä on M2 kertamatkustajan ohje. Ja sitten täällä on muutakin aineistoa. Eli sieltä ainakin löytyy Extranetistä ohjeistusta, mutta nyt tämä kaikista helpoin ohjeen etsintäpaikka on tuo meidän vapepa.fi Lapin toimikunnan sivu, maakuntatoimikunnan sivu ei tarvitse kirjautua mihinkään, josta löytyy tämä ohje, joka nyt paistuu tässä. Jep, mutta sitten jos mennään katsomaan sinne kirjautumista, niin kun siis painaa tästä
linkistä, kirjautumislinkistä, niin avautuu tämä Visma M2-kirjautumissivu ja tähän nyt sitten käyttäjätunnukseen laitettaisiin se Lappi-kerta. Salasana oli 25 kerta matkustaja Lappi ja täällä automaattisesti onkin tämä FinRC yritystunnus. Ja sitten kun ne tunnukset on sinne oikein syöttänyt, niin sitten pääsee näitä henkilökohtaisia tietoja tänne syöttämään. Pitää laittaa sukunimi, etunimi, henkilötunnus, sähköpostiosoite, puhelinnumero, pankkitilin numero, lähiosoite, postinumero, postitoimipaikka ja sitten valita täältä vielä maa. Ja sitten täältä valitaan, että mistä on kysymys. Jos on kysymys, tai olipa kysymys mistä tahansa matkasta, niin te vapaaehtoisina aina valitsette täältä matkalaskun ja vapaaehtoisen kotimaan matka. Sitten sinne syötetään matkakohde. Annaanpa nyt vaikka Kemijärvi. Sitten se laskun kuvaus. Siihen voi vaikka operaation numeron kirjoittaa. Sitten lähtöaika. Paluuaika. Ja jatko. Ja sitten täältä pääsee syöttämään ne ajot, päivämäärä, kilometrit. Kulkuneuvo operaatioissa, kun te olette hälytyksistä ottamassa sitä matkakorvausta, niin se on silloin yleensä aina oma auto. Tai jos te teette mönkijän käytöstä, niin se on mönkiä. Tai jos te teette moottorikelkan käytöstä, niin se on moottorikelkka. Ja jos teillä on ollut se oma auto ja perävaunu, niin se on sitten se. Tai jos teillä on oma auto ja kuorma yli 80 kilometriä, niin se on sitten se. Mutta pistetään nyt vaikka oma auto tuohon ja sitten tänne laitetaan se ajoreitti. Tämän voi tehdä silleen, että syöttää sen koko matkan meno- ja tulomatkan samalle tai sitten laittaa menomatka erikseen ja tulomatka erikseen. Ja sitten jos teillä on ollut lisää henkilö kyydissä, niin hänen nimensä pistetään nyt tuohon vaikka Suviin nimi. Riittää nimi ja kilometrit ja sitten tästä pääsee lisäilemään niitä henkilöitä tähän sen verran kun tarvii. Tai jos vaikka on ollut se virtakoira, niin riittää jos kirjoittaa tähän, että virtakoira. Ja sitten tallenna. Sitten mennään tänne kulut kohtaan. No ei ole kuluja, paitsi sitten jos olette vaikka joutunut hakemaan jotakin tarvikkeita tai vaikka muonitustarpeita siihen hälytykseen liittyen ja sitä laskutatte takaisin, niin sitten se lisättäisiin tähän kulukohtaan ja tänne tulisi sitten päivä, oliko se itse maksettu ja mikä on ollut summa. Ja sitten liitetiedostoksi kuitti. Sitten seuraava kohta on ateriat ja täältä ruksitaan pois tuo päivärahat ja ateriakorvauksiahan meillä ei makseta. Ja sitten ollaan tiliöintikohdassa ja tämän te voitte jättää tyhjäksi. Se ei vaadi mun mielestä sitä teiltä, että te täytätte sen. Siellä on automaattisesti se Lapin piiri ja sitten minä voin täydentää sitten sen tiliöintikohdan. Mutta jos joku nyt haluaa välttämättä sen sinne laittaa, niin se kustannuspaikka on 1120 Apepa-koordinaatio. Ja sitten minä täytän sitten tuonne sen projekti- ja rahoittajakohdan kyllä, koska niitä on useita niitä projekteja. Poliisietsinnöissä se projekti on P10022 ja
ja sitten se on Poliisihallitus se rahoittaja, mutta ei teidän tarvitse näitä muistaa, koska minä kyllä huolehdin tämän tiliointikohdan. Ja sitten täältä hyväksyjäksi valitsette minut ja lähetätte hyväksyttäväksi. Noin. Näyttikö vaikealta? Pitää Markku täältä Ranualta, niin pitää eilisen johdosta niin kokeilla, että miten se lähtee pelittämään. Nyt kun tuon näki, niin ei ole vaikea. Toiko Reijo niitä kuitenkin sen paperiversion? Ei ole Reijo tuonut vielä mitään mulle. VP, ole hyvä. Niin nyt kun tuon näki, niin eihän tuo mikään vaikea ole, mutta melkoisen jumpan se vaatii meidän etsinnässä mukana olijoille, että he oivaltavat nämä samat asiat. Mutta ehkä pikkuhiljaa se väki oppii tämänkin. Niin, pikkuhiljaa. Niin mäkin ajattelen, että pikkuhiljaa, että ei voi tietenkään, ei voi vaatia sitä, että nyt sitten heti seuraavasta etsinnästä tai tilanteesta alkaen kaikki täyttää itse matkalaskun M2-ohjelmaa, mutta pyrittäisiin siirtymään siihen, että kaikki osaisivat täyttää sen tuonne sähköiseen järjestelmään pikkuhiljaa. Anna-Liisa, ole hyvä. Kuule, mulla taas tuli tämmöinen mieleen, että miten minä tämän kerron noille minun vapepalaisille siellä Kemijärvellä ja Pyhäliestöllä, että miten tämä tapahtuu, mutta mistä minä löydän sen videon, että minä sanon, että se löytyy. Meillä on käyty tämmöinen ohje läpi. Ja sähän sanoit, että tämä tallennetaan. Niin Tämä tallennetaan, joo, mutta täytyy ehkä vähän tehdä siihen jotakin editointia, koska tässä videolla näkyy mun henkilötunnus ja kaikkia tämmöisiä asioita, niin että se voidaan jakaa. Että Sehän olisi mahtava juttu, että se pystyttäisiin jakamaan henkilöitä. Kyllä. Juha, ole hyvä. Joo, kiitos. Niin tuli tuossa mieleen, että satunnainen hälytyskeikalla mukana ollut henkilö, niin haastavaa ja vallankin, jos meillä on mukana vielä iäkkäämpiä henkilöitä, joilla ei ole oikein kokemusta näistä asioista, niin jos se on mahdollista, niin itse voisin esimerkiksi jeesata näitä vanhempia henkilöitä niin, että täyttäisin heidän puolestaan. He täyttää ja allekirjoittaa sen paperisen version tai paperisen lomakkeen siellä Vapepa-keskuksessa, jonka jälkeen minä otan sen mukaan kotiin ja täällä sitten kotona naputtelen. Onnistuuko tämmöinen? Kyllä se onnistuu ilman muuta, koska niin kuin periaatteessa kuka tahansa voi toisen ihmisen puolesta sen tehdä, niinhän minäkin teen, että toisen ihmisen puolesta sen niillä kertamatkustajatunnuksilla sitten jokaisen paperisen matkalaskun tuonne järjestelmään syötän. Hieno juttu, niin minä kyllä avitan sitten semmoisia henkilöitä, jotka on niin kuin tuossa edellä kerroinkin, että vähempi käyttävät näitä ja lomake on aika haastavaa, jos eka kerran ja kerran 3 vuodessa täytät, niin ei voi odottaa, että se sujuu kovin sukkelaan. Joo, kiitoksia. Kyllä. Mitäs muita kommentteja? Tania, mietin spontaaniosuutta siinä sillä tavalla, että pitäisikö siihen liittää sillä tavalla, että jos siinä joku spontaani, jonka esimerkiksi autoa käytetään reittietsinnässä, että sinne tulee merkintä, että spontaani, koska sä et sitä järjestelmästä kuitenkaan sitä henkilönimeä löydä siitä, niin tämmöisessä tapauksessa. Tarkoitatko siis, että en ohtosta löydä sitä henkilön nimeä vai? Eli et ohtosta löydä. Tietenkin sulla pitäisi olla se
lomakkeessa sen spontaani-nimi ynnä muuta sitten käytössä silloin, mutta Ohtosta et löydä kuitenkaan sitä. Niin, no nythän mä oon esimerkiksi Kemijärven etsinnästä saanut paperisena kaikilta näiltä spontaaneilta pääsääntöisesti ne matkalaskut osalle on, kun he ovat kysyneet, niin on lähettänyt sit sähköpostilla ohjeet siitä, että miten voi, mutta tähän päästäisiin myös sillä, että meillä olisi siellä Vapepa-johtajan lomakkeessa jaettavissa tämä matkalaskuohjetta, tai että te kertoisitte siellä tehtävillä, että Lapin Vapepan sivuilta löytyy matkalaskuohje, jonka avulla voi tehdä spontaanikin sen matkalaskuhakemuksen, niin sehän onnistuu myös sillä tavalla. Joo, ja varmastikin tulee vielä niitä, että spontaanit sitten tekevät niitä matkalaskuja paperisena tai tosiaan saavat sitten tiedon, että mistä se ohje löytyy. No niin, täällä lukeekin sitten ohjetta vähän Vapepan johtajalle, että Vapepan johtajan tehtävä olisi jakaa laskutusohjeet tehtäväpaikalla ja antaa tarvittaessa lisää ohjeita, ja sitten jos on jotakin ongelmia laskutuksen kanssa, niin sitten voi ottaa yhteyttä piiritoimistolle eli valmiuspäällikköön, ja sitten ne Vapepan johtajan tulee lähettää tai toimittaa hälytystehtävä osallistujalista valmiuspäällikölle viikon kuluessa tehtävästä, että pystyy sitten vertaamaan tosiaankin sitä matkalaskuja siihen porukkaan, ketä siellä tehtävällä on ollut, ja sitten raportoida se hälytystehtävä siellä Ohtossa 1 viikon kuluessa tehtävästä. Tämmöinen ohje nyt sitten täältä meidän kotisivuilta löytyy ja on saavutettava kaikille, kun ei vaadi keneltäkään kirjautumista. Olisiko nyt kysyttävää vielä tuosta matkalaskuohjelmasta tai matkalaskuista? Vepe. Taisi mennä vähän ohjelmalla tuossa, mutta oliko näin, että pitää toimittaa sinulle lista kaikista paikalla olleista vielä näiden matkalaskujen ohella? Ei tarvi erikseen, jos ne paperithan tulee mulle aina TT-johtajilta muutenkin, jossa on ilmoittautumiskortit ja muut, niin kaikkihan niin pitää ilmoittautumiskortti olla, kyllä niin, just. että mä voin vaan verrata niin kuin niihin. No sitä minä arvelin, kun niin. Tuossa luki, että lista osallistujista, niin että sehän tulee automaattisesti. Joo, eli tuossa muutetaan sitä, että se henkilökohtainen ilmoittautumiskortti tulee sulle, eikä lähde viranomaisesta. No ei, niin ne on kyllä tähänkin mennessä pitänyt tulla, että ellei sitten siellä paikalla tilanne 1 ole pyytänyt niitä, mutta eihän mä pysty muuten vertaamaan mihinkään, että kuka on ollut etsinnällä. Oletteko te antanut poliisille etsinnän jälkeen ne paperit? No en ole kyllä koskaan pyytänyt, mutta yleensä se on sillä tavalla ollut, että viranomainen pitää tietää, ketä siellä on etsinnällä, eli siinä pitää varmaan sitten tarvittaessa sulta tulla koonti sitten siihen. Multahan tulee. Joo, koonti siihen sitten viranomaiselle. Multahan menee se koonti, kun mä teen laskutuksen, niin siinä on jokaisen henkilön nimi ja kilometrit, ja se on siinä laskussa niin kuin eriteltynä, tai laskun liitteessä eriteltynä ne. Joo, no hyvä. Ja sitten sitten me ollaan niin kuin muuten mä olen saanut sellaisen ohjeen, että mä säilytän tietyn ajan niitä etsinnästä saatuja asiapapereita, ja ne löytyy sitten niin kuin multa, jos viranomainen ne tarvii, että mä en niitä niin kuin lähetä heille automaattisesti. Niin kaikkihan eivät tee matkalaskua, niin se on se ilmoittautumiskortti tärkeämpi sen nimiluettelon muodostamiseksi. Mm. Joo, ja mites esimerkiksi meillä etsintöjä tuonne, mehän ei lähetetä sulle, niitä säilytetään, onko Vapepa-johtajat säilyttää niitä jonkun aikaa ynnä muuta.
jos ei niitä matkalaskuja tule tai vastaavia. Niin, osa vapevajohtajista lähettää mulle paperit, mutta osa ei. Ja kyllä ne varmaan mulle olisi hyvä toimittaa, tai sitten jos te vaikka Merilapissa säilytätte niitä, niin säilytätte sitten pari vuotta, että mä tiedän, että teillä on ne Merilapin etsintöjen paperit jossakin olemassa. Mutta tietenkään, jos ette mulle niitä lähetä, niin mä veän sitten arvalla sen, että ketään niissä etsinnöissä on ollut ja hyväksyn ne matkalaskut. Joo, pannaan postiin sulle. Kyllä se varmaan ihan kätevä systeemi olisi, että ne toimitetaan valmiuspäällikölle, niin ainakin sitten jonkunlainen nimiluettelo, ketä on ollut, ja jos säilytätte niitä muita papereita siellä, mutta helpointa, kun pistää paperit nippuun ja toimittaa ne mulle. Jes. No niin, nyt ollaan käyty matkalaskuohjetta ja mistä se löytyy. Eli vielä kertauksen vuoksi, niin matkalaskuohjeen tiivistetty versio löytyy Lapin Vapepan kotisivuilta. Ei vaadi kirjautumista. Se löytyy Extranetistä Vapepa Lappi-ryhmän dokumenteista. Vaatii kirjautumisen ja kirjautumistunnukset on samat kuin Ohtoon kirjautumistunnukset. Ja on myös tehty sellaista M2-toimintakorttia, jota sitten ainakin Vapepa-johtajille on jaettu, että sitäkin voi jakaa siellä etsinnöillä. Ja multa saa aina kysyä ja kaveria saa auttaa ja pyritään siihen, että siirrytään tähän sähköiseen matkalaskujärjestelmään, mutta kyllä ne paperisetkin matkalaskut vielä maksuun tulevat, ellei osaa tai pysty syystä tai toisesta täyttämään sitä matkalaskua, kilometrikorvaushakemusta sähköisesti.